on erilaiset. No niin, nyt teillä on vähän kriteerin nostoa sitäkin kautta, nyt olette ensimmäistä kertaa täällä pöytäradalla. Katsotaan, miten se koira sinne irtoaa ja miten se sen asian oivaltaa, että on tollasesta kysymys. Sun lähtöpajus on toi, missä on tää kierre. Joo. Nuorten pukit loppuu. Ja tuossa keskimmäisessä on sulla sitten kohde. Joo. Eli nyt teet ihan oman mielessä mukaisesti. Katsotaan ensin, miten se sinne lähtee ja sitten ruvetaan miettimään, mitä tehdään. Joo. Se kattoo varaudessa. Et sä oikeastaan vois siitä viedä sitä sen mielenkiintoa pois, jos se kiinnostaa nyt toi alussa, niin sun täytyy vaan hyväksyä se tosiasia, että sen täytyy se kato se juttu. Mm. Ja voit nyt, kun se menee tuohon, niin joko palkata, kun se menee siihen ihan ei. Ihan. Sitten sä annat sille lähtöhän uusiksi. Nyt se on oikein työ. Joo. Väistää sen keskimmäisen. Niin. Mä olin huomaaminen tätä vastaavaa äsken muidenkin koirien kanssa. Mä en tiedä, onko se isälko vahva lääkitys vai mikä tän tekee. Niin. Se, ne ei mene, ne ime niin hyvin tuohon hajulle, kuin ne imi edelliskerralla. Ai niin, tuo isukkinen. Isän, ihan tämän iltapäiväinen tuore. Moi. Eli sitten katsotaan, jos sinä uudestaan lähdet sen yksinä rataan. Thank you.
vaan sen juoksiäskön ohi. No joo. No ei sitä ihan kaikkia sinne. Ja sitten kun se on nyt sen asian jo oppinut, että mulla on hyvin yksinkertaiset aivot, mä pitkään katsella, että se käy täällä kauempana. Niin.